Ja täällä kotimaassa helatorstain jalkapallon veikkausliigakierroksella pelattiin 5 ottelua. Pirteästi viime kierroksilla esiintynyt HJK isännöi IFK Mariehamnia, joka yritti venyttää tappiottomien otteluidensa sarjan jo 6. Viime vuonna joukkueiden kohtaaminen Helsingissä oli koko kauden kiihkeimpiä tapahtumia, ja tälläkin kertaa yleisöä saapui paikalle yli 6000 henkeä. Maalittoman ensimmäisen puoliajan jälkeen HJK:n Erfan Cenelille tarjoutuu paikka, mutta Antti Kuismala IFK Mariehamnin maalilla pelastaa. Kuismala jatkaa hyviä otteitaan hetkeä myöhemmin torjumalla tämän Rami Hakanpään terävän laukauksen. Ottelun loppuhetkillä vieraat ovat lähempänä maalintekoa. Gabriel Petrovicin antama kulmapotku päätyy Mats Gustafssonille, mutta klubin puolustus siivoaa maalilinjalta. Vain pari minuuttia ennen päätösvihellystä IFK:n Mika Niskala kiri vielä irtopalloon, mutta Veli Lampi on tällä kertaa nopeampi. Ottelu päättyy 0-0 tasapeliin ja IFK jatkaa liigaa edelleen vain 1 tappion rasittamana. Tampereen United ja FC Haka ratkoivat Tampereella Pirkanmaan herruutta. Siniasuinen Tamu hallitsee avauspuoliaikaa, mutta tauolle mennään maalittomassa tasatilanteessa. Toisella puoliajalla Tamun painostus jatkuu. Hakan puolustus pelaa tässä tilanteessa kädellä ja pallo asetetaan pilkulle. Ville Lehtinen ampuu pallon varmasti maaliin ja Tampere Unitedille 3 pistettä 1-0 voitolla. Pietarsaaressa kohtasivat liigan voitoitta aloittaneet Pietarsaaren Jaro ja Kuopion Palloseura. Ville Väisänen vie Jaron vapaa potkulla 1-0 johtoon 15 minuutin pelin jälkeen. Jaroon lisätä johtoaan toisella puoliajalla, mutta palloa ei saada verkkoon asti. Lisämaaleja ei ottelussa enää tehdä, joten Jarolle kauden avaus.